Toista aamua, tai ensimmäistä aamua, toista päivää. Eilisestä selvitty. Eilinen oli vähän omalta osalta, ehkä lähti vähän lapasesta. Rytmihäiriötä en nähnyt. Aamulla oli helvetin paha olo. Ja niin oli kyllä yölläkin. Mutta tästä vaan vähän opiksi ja kohta hiukan olutta ja sitten ehkä ei niin pahaa humalatilaa kuin eilisestä. Niinpä. Okoma yhdeltä akustisena. Nyt en muista muita, mutta jotain siellä oli. Ja sitten tapaamaan uusia ihmisiä ja bändejä. Katsotaan. Tästä lähtee päivä 2. Lisäpäivityksiä tulee kohta. Eli sä teit huumetesti tai jonkun testi, alkoholitesti ja sä sanoit, että oma käyttö jotain bla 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 shit. Onko mä nyt alkoholisti? Ei, varmaan missään nimessä. Pidät sä itses alkoholistina? Pidä. Katson arvostellen maailmaa. Kaupungit, kansat, kaikki valitut. Tulkaa tuomioni kuulemaan. On aika harhaa, sillä ikuisuus on vain pysähtynyt nykyisyys. Voi siksi hetken huomisen tietää tarkasti kuin eilisen. Te ette tiedä mitään, minä vielä vähemmän. Te ette tiedä mitään, minä vielä vähemmän. Sinä sanoit, sinä sanoit, sinä sanoit, mene ja tiedä. Sinä sanoit, sinä sanoit, sinä sanoit, mene ja tiedä. Päivä 2 tai 1, miten se ottaa. Perjantai, ensimmäinen bändi Okoma akustisena soittaa ja näin on mukavasti. Huumetestit on tehty. Huumekoju on ryöstetty. Ja mikä oli diagnoosi? Mä oon alkoholisti. Omasta mielestä En kadu päivääkään. Ja aika rupee pikkuhiljaa jääkermaisteri toimii ja tälleen. Mikäpä tässä kaunis keli kerrankin, herran jumala. Sininen taivas, aurinko paistaa, kuuma kuin helvetissä. Hyvää kinkkua liikenteessä, painottomia miehiä ja pitkiä partoja ja tukkia, niin mikäs helvetti tässä heviä kuunnellessa ja kaljaa juodessa. Tultiin tähän leiriin vähän ryypiskelemään ja täällä oli tämmösiä vaasalaisia herrasmiehiä meidän seurassa ja nyt esitellään nyt sitten sedät ja silleen. Moro. Me ollaan täällä. Onko nimeä? Tuukka, moro. Jari. Onko Tuukalla mitään fiksua sanottavaa? Ei todellakaan. Onko ollut hyvä numero? Ihan jees, toistaiseksi. Kännissä ja silleen. No me vasta tultiin tänne, ettei tässä ole yhtään mitään vielä sanottavaa. Että... No tällä hetkellä voin sanoa tällä muutaman tunnin kokemuksella, että Kauheessa ehkä kännissä. yksi parhaita rock-festivaalitapahtumia mitä löytyy. Minuutti jäljellä. No joo, se Nyt jos minuutti haluaa ei jotain riitä tyhjentävää yhtään sanoa mihinkään. kameralle, nyt saa sanoa. Sana on vapaa. Nummirokkiin kannattaa lähteä ihan vaan sitä varten, että fiilis on helvetin kova. Täällä on kaikista ehkä kovin metalliporukka mitä löytyy Suomesta tällä hetkellä, niin löytyy Nummirokista. Perkele! Tätä ollaan odotettu, tätä ollaan haettu. Nummirok, ensimmäinen virallinen päivä, ensimmäinen bändi isolla lavalla. Swallow the motherfucking sun! Ja nyt niinku tästä lähtee vittu Nummirok. Nyt Humala kohdalla ja kuten kuuluu perkele!
ainut oikein merchandise, mitä kaikkia pitää ostaa. On niinku... Okei, no niin, numerokista taas yksi selviytyjä. Miten on numerot mennyt tähän asti? No kyllä se kokemuksessa menee, kun siellä niin on nyt 4 tallessa ja vielä 1 kotona. No niin, onko ollut helvetin kivaa? Se on itsestäänselvyys. No niin, todella typerä kysymys joo. Niin. Sulla on 4 niinku jo alla. Mitä sä ootat tältä niinku viikonlopulta eniten bändeistä? No stamina tietenkin. Staminaa, sinne Mospittiin riehuun. Onhan sinä rytmihäiriön piti kerran kokeiltua, niin kyllä se jälki varmaan toimii tuolla. No niin, perkele, ei siinä mitään. Jos törmätään siellä, niin älä lyö, mä oon paljon pienempi kuin sä. Ei, jos sä kaadut, niin mä kuulen nostaa sut pystyyn. Okei, sovitaan näin. Hei, kiitoksia, että saatiin tälleen. Joo. Ei mitään muuta kuin hauskaa juhannusta. No niin, ja taas törmättiin täällä leirintäalueella tämmösiin hienoihin herrasmiehiin, jos saa nimiä kysyä miehiltä. Joo, Ketku on meikäläisen nimi. Dulli, hei. Nyt on pakko kysyä, kun herroilla on noin helvetin makeet kostyymit, että mistä lähti idea? No siitähän se oli kerran, kun oltiin munat hikisenä täällä ihmeteltiin ja palloiltiin ja oli niin saatanan kuuma, niin päätettiin, että jotain pitää asialle tehdä ja siitähän se sitten asia eteni ja hommattiin tällaiset. Ja... Yhdellä sanalla se lähti viinasta. Ei yllätä yhtään. Hieno homma. Hei ootteko te vanhoja konkareita vai ensikertalaisia täällä? Mitäs tässä nyt on 10 ja 15 vuoden välissä, niin on käyntikerrat, joo. Jotain semmoista. Niinku tulossa tiettyä bändiä kattoo vai ihan vaan? Ei, ja vaan alue. En mä edes tiedä mitä tää soittaa tänään. Ihan niinku vaan fiiliksellä. En ole päässyt alueelle kertaa. Ja nyt on kuitenkin jo toinen päivä. No, viime vuonna mä kävin kattoo Eläkeläisistä 3 ekaa biisiä ja se oli sit siinä. Koko festari? Joo. No se, ei se perkele, jos on hauskaa, niin minkäs siinä? Meillä on telttailu, se on mahtava. Teltoilla on niin saatana hienoa, niin mikäs siinä olisi? No ei siinä helvetti. Mä en päässyt koko alueelle asti. Kävin vaihtaa rannekkeja ja kävin puhalluttaa itse. niin siinä se. Ei, tää törmää. Suomen juhannus. Kiitos ja... Kiitoksia. Sodomia. Mikä se on? Mikä se on se Sodom? Tiedätkö mikä se on? En mä tiedä. Miksi sä huutelet? Se tuntuu vaan hyvältä. Sitä on kiva huutaa. Saikkonen perkele. Ei no aivan. Täällä rupee ole epäilyttävän näköisiä hauskoja. Ruotsinolaista huumoria. Joo. Taas muusikkohuumori. Hei! Nyt täytyy sanoa tolle tytölle, joka istuu tossa. Sulla on noin ihanat sukkahousut, missä on joku kuvio just siihen. Ja nyt näkyy pääkonttori melkein aika vahvasti, että... Jos voisit jotenkin
jemmata vähän. Kato, täällä rupee vanha mies innostuu. Ja sit kun vanha mies innostuu, niin sen jälkeen toi sun mies tossa, se löydetään jostain maakuopasta vuosien päästä. Se oot raskaana, sulla on 3-4 lasta minulle. Haluat se oikeesti kasvattaa mun lapsia? Näin. Pistä piiloon sen. Lapset ai jumalauta. Vittu härnää oikein saat. Se et tunne karjalaisen miehen luonteen laatuun. Pian tunnet. Sanoo aktin jälkeen, että ei noin pienestä asiasta kehtäisi nostaa raskaussyytä. Niin. Tai eiku mikä raiskaussyytä, mikä se? Raskaussyytä, sori. Rupee vittu, joo kyllä, joo, pitää nyt ilmoittaa. Viimeinen biisi. Jää meillä Karjalassa. Eikä me lopetella. Kuulemma lopettelee settiä, koska on nyt tulossa raskaussyyte. Niin. Ja kaljaa edelleen vedellessä ja aurinko paistaa edelleen ja mulla on vitsi aika hyvät raidat silmissä ja kaikkea. Ja seuraavaksi alkaa vanhaa old school trashia kattelee ja sieltä jos ponkattaisi vaikka joku bändin jäsen sen jälkeen tai ainakin paneja käydään. Siellä varmasti parhaan koulukunnan näitä parkkunaskiseliä. Käydään vähän jututtaa niitä ja sit lisää viinaa ja katsotaan mihin istutaan. Äsken helvetinmoinen meteli, mut sit kun me tultiin lavalle, niin kukaan ei enää vittu huo yhtään mitään. Kerrankin Nikola tekee jotain ihan oikeita töitä. Voitte saa tehdä taputtaa saa. Nikola, tuu takas lavalle ja saa jengi elämään. Joo, kiitos. Miten se tekee ton? Okei, me tiedät, että se on pannut puoliin teistä, mutta ja nimenomaan miespuolisia. Ai jumala. No niin, ennen kuin me jatketaan tätä hauskaa kimaraa, joka menee jo stand-up-huumorin ja tahattoman komikan välimaastoon, niin viritetään nämä soittimet edes lähelle. Edes lähelle. Hyvä. Työ hevarit, ootte hirveen nirsoja tosta vireissä. Se on totta. Meillä punk-piireissä se on niin tärkeä. Mitä helvettä tekee sun meistä? Sinne päin. No jos meillä on ja punkkia se on siellä päin. Tekniikapojille teokset. 2 tulee, se keskimmäinen jää pois. Ei ne edes kuuntele. Ihan sama. Ollaan jo kaljanteossa. Että punkissa yhdelle väliä.
tälleen. Seuraavaksi vähän uudempaa. No, miltä se tuntuu? Kerrankin on sanat vähän hukassa. Nyt vittu lähti. Kun mä täytän 60, niin mä haluan olla just tommonen. Toi Kalju-kitaristi on hurja se tää sali. Mitä nyt vois sanoa? Perkele, menkää ite, kun YouTubessa ootte tai missä ootte, niin ettikää AOD, Altar of Doom, ja kattokaa perkele, se on teille vittu heavy destruction. Joo, kuitenkin vittu aivan loistava, vittu. Siinä on teille heavyä perkele. Nyt sitten valitettavasti jouduttiin lähteä kesken keikan, että jos joku otti siellä haastista, mahdollista haastista tästä AOD:n jäsenestä, niin ei oo tulossa. Mutta meillä on Jeesus eessä. Epäjeesus. Katsotaan, jos saatais vapaasta aikassa vaihtua pari sadaa. Pysytään. Anteeksi, nyt epävapaasta ja tätä. Me tehdään dokumenttia numerokesta. Voiko Jeesuksen kanssa vaihtaa pari sanaa? Totta kai. Okei. No, aluksi tämmönen peruskysymys. Mitä Jeesus? Ei vittujakaan. Se on vittu ihan oikein. Mikä tuo Jeesuksen numerokki vuonna 2020? Mä oon epäjeesus. No epäjeesus sitten. Kuitenkin sinne päin. Kyllä nyt rehellistä vastausta. Joo. Ilmanen vinää rööki, et uskominen paljon mulle tarjotaan kaikkea. Eli paska. idiootit, ette tarjoa Jeesukselle mitään. Jeesus on paskajätkä. Mitä
mitä tähän enää vois sanoa? Kato! Saku, lähkö uimaan? Kalja tuli käteen. Mikä se on siinä? Lähdetään nukkuun taitaa olla siinä. Me lähdetään kotiin. Hei, mun on pakko kysyä, mitä Jeesus kui tähän jää siihen pinnalle? Mä kokeilin viime vuonna. Ei onnistu. Dokumentti Fear Factory ollaan voisi katsoa, mutta kuten kuvasta näkyy, ollaan vähän jonossa jumissa. Mut vihdoin ollaan päästy siihen pisteeseen, että Jägermeister on tehnyt sen, mitä se pitääkin tehdä. Nyt rupeaa olemaan taas Aivan varjelle, mikä koppa kohillaan. Ja mikäpä tässä jonotellessa, kun kattelee ympärilleen, niin... Esimerkiksi, anteeksi herra, saako teitä niinku dokumenttia vähän haastatella? Saa. Niin, kun täältä löytyy tämmöstä samanhenkistä porukkaa, niin vittuako tässä jonotellessa? Olut näköjään maistuu ja... Liikutaan samalla. Numpessa on ollut kivaa. Oh. En mietiä, onko tää nyt niin hienoa. Tää on kauheata jonotusta. Kaljaa No vittu on tää hieno ollut kyllä, saatana. Vittu kaljaa saa nyt aamusta ehtooseen ja sit sä oot käydä kaupas, ostamassa mättöä sieltä niin ja tiiäks, lisää kaljaa. No ei sulla nyt ihan huonosti mene, kun sulla on tämmönen neitikin vieressä ja kaikkea. Mulla on Neitonen tässä näin ja ihana Katariina. Vetää kessua ihan niinku viimeistä päivää, mutta... Voiko mies enää juhannukselta enempää vaatia? Niin. Kaljaa ja vitusti kaljaa ja niin. Kauppaan lähellä, mistä saat kolmioleipää, saat aamulla tiiäks herätetty itsesi henkiin ja... Ei siis hyvää musaa ja silleen. Mikä helvetti on teissä? Saippua kuplioita. Silleen. Me palataan bändien merkeissä. Saippua. Takaisin täällä kauniilla Nummijärven rannalla Fear Factorista suoraan ja taas ollaan törmätty tällaiseen pitkätukkaiseen herrasmieheen. Ensimmäinen kysymys tälleen heti puskista, että oliko Fear Factory kova? No, ei oo lempibändi, mutta kyllähän kuunteli. Nimenä toimii. Sitten herrasmiehen nimeä, jos saa tiedostella. Mika Romppainen. No niin. Monesti Nummi on menossa? Laskujen mukaan 12, että niin... Nyt on veteraani. Pienet sille. Ihan vesiselvänä liikenteessä vai? Ei nyt ihan. Helvetissä, kukaan täällä koskaan selvinnyt. No mitä on tänä vuonna tykännyt tarjonnasta? Tai... No ei tänne bändien takia aina olla tultu, että niin, meillä on iso kaveriporukka ja saunottu ja otettu viinaa ja... Niiden bändit ei kuitenkaan haittaa siinä Ei sivussa, haittaa, joo. muutama näkyy täällä on. Joo. Ootko mitään tiettyä tullut ihan kattelee? No enpä oikeastaan, Sabatoni voisi olla ihan jees nähdä ja... Itse asiassa samoin. No, siinäpä se on. Ei siinä mitään. Kylmää kaljaa ja...
ulos. Päivä nousee sittenkin ja juhannus!